Tervetuloa Paulin pakeille. Tämänkertainen vieraani on Pentti Tuominen. Tervetuloa, Pentti. Kiitos. Sulla on taustalla tuota niin komea kirjasto tai ainakin virtuaalikirjasto. Näin on. Lähdetäänpä liikkeelle sitten itse haastattelusta. Niin sulla on aikuisiällä sekä maallisia että henkisiä kokemuksia. Niin lähdetään vaikka siitä vaimon kuolemasta liikkeelle. Joo, se oli aika traaginen elämänvaihe. Siihen mennessä mä olin 40, 41 tai taisi olla tarkkaan mittarissa, kun elämä oli parhaimmillaan aineellisesti. Oli hyvä työura, hyvä työpaikka ja tiilitalo meren rannalla Helsingin Marjaniemessä. Ja vaimo oli lääkäri ja menesti kaikki hyvin, 3 lasta ja elämä hymyili. Sitten eräänä syksyn päivänä hän koki oireita ja meni sitten neurologille ja todettiin, että hän oli pitkälle kehittynyt aivokasvain, joka ei siihen mennessä ollut sitten antanut minkäänlaisia merkkejä. Ja se oli niin vaikea luonteeltaan, että 9 kuukauden kuluttua hän poistui tästä elämästä. Ja minä olin sitten siinä 3 alaikäisen tyttären yksinhuoltaja isä isossa talossa. Ja voit arvata, että siinä vaiheessa mielessä risteili kaikenlaisia ajatuksia. Ensimmäinen oli se, että kuinka Jumala voi olla noin epäoikeudenmukainen, että ottaa terveen naisen, pienen lasten äidin, rakastavan aviovaimon, potilaiden arvostaman lääkärin pois, noin vain. Ja alkoi jopa usko Jumalaan noin horjua. Ja siinä meni pitkä aika ennen kuin pystyin sitten kysymään, että saattaisiko tällaisella traagisella tapahtumalla olla joku tarkoitus meille jälkeen jääneille. Ja vähitellen, ehkä se oli pakkokin selittää tämmöinen asia jollain tavalla, niin vähitellen sitten aloin ajatella, että ehkä vaimoni oli tehnyt jo sen, mitä hänen tässä elämässä piti tehdä ja oli hänen aikansa poistua. Ja sitten meille muille se oli sitten kova koulun paikka ja kova opetus, mikä on tässä maailmassa sitten loppujen lopuksi merkityksellistä. Ja ainakin itse koin siinä vaiheessa sen, että ei tällaisella aineellisella ulkonaisella menestyksellä ole mitään merkitystä. Jos ajatellaan ihmistä noin pitkällä aikavälillä ja olentona. Ja silloin minulle sitten kirkastui se ajatus, että kaikkialla sillä, mitä meille ihmisille tapahtuu, niin on joku korkeimman tuntema tarkoitus. Ja me ihmiset emme vaan sitä tarkoitusta heti oivalla, mutta jossakin vaiheessa sitten se ehkä meille avautuu. Kauanko Pentti siinä meni ennen kuin sä löysit tähän tämän lohdullisemman näkökulman? Kyllä se varmasti 2 vuotta otti ennen kuin se sitten onnistui. Ehkä siihen vaikutti sekin asia, että mä olin 2 vuotta ennen vaimoni sairastumista, niin olin liittynyt vapaamuurereihin. Ja se oli mulle semmoinen niin kuin sanotaan, henkisen elämän taitekohta. Siihen saakka mun 41. ikävuotta niin oli ollut hyvin maallista. Ei ollut mitään henkisiä ajatuksia. Koti ei ollut millään tavalla uskonnollinen. Enkä muutenkaan ollut mitään uskonnollisia ajatuksia. Ja filosofisia, kovin syvällisiä filosofisia ajatuksia miettii. Ja vapaamuurarius sitten, sehän on tämmöinen miehen henkisen kasvun koulu, niin se oli avannut sitten näkemystä, että elämässä on muutakin kuin tämä aineellinen oravan pyörä ja meno. Ja sitten siihen saumaan sattui sitten tämä traaginen perhepiirin tapahtuma, niin se tavallaan, me olimme jo jollain tavalla otollisessa mielentilassa siinä vaiheessa. Ja sitten vaimoni sanoi kuolinvuoteellaan, että ota uusi vaimo, että mä meidän nuorimmainen
5-vuotias, että hän tarvitsee uuden äidin, että ottaa uusi vaimo. No, mulla meni se 2 vuotta, että ei tullut mitään edes mieleenkään, että olisi naisia ruvennut katselemaan sillä silmällä. Ja vasta sitten parin leskeysvuoden jälkeen aloin vähän katsella ympärilleni ja löytyi aivan unelmanainen sitten 35-vuotias naimaton, joka otti sen aseman siinä perheessä ja hyvin vaikeankin aseman tietysti, kun oli teini-ikäisiä nämä vanhemmat tyttäret, mutta hän hoiti sen hienosti. Ja tällä tavalla kun sai sen oman elämänsä ikään kuin sitten uudelleen järjestykseen, niin tuntui niin kuin, että olisi saanut jonkinlaisen anteeksi annon niistä aikaisemmista elämänsä huonoista päätöksistä. Ja jollain tavalla palasi niin kuin uudelleen usko siihen, että ehkä se Jumala ei sittenkään ole aivan kylmä meidän ihmisten tapahtumille, vaan että tällä oli joku tarkoitus ja se piti vain tapahtua sitten näin. No, miten sun elämä siitä sitten jatkuu, että kun käytiin läpi noita tapahtumia, niin sä kerroit, että sulla oli myös sen jälkeen henkinen kokemus. Joo, se pitää paikkansa. Tästä meni 10 vuotta eteenpäin. Oltiin vuodessa 1994, olin 50. Ja mulla oli oma yritys sitten siinä vaiheessa. Ja mulla oli kotitoimisto, ja mä tein siellä töitä. Ja olin keittiöstä hakemassa kahvia ja menossa takaisin kirjoituspöydän ääreen, kun joku ikään kuin pysäytti minut. Ja mä näin, tuli sellainen visuaalinen näky, joka ei ollut mikään uskonnollinen, siis siinä mielessä, että siinä olisi joku valolento ollut tai jotakin tällaista, vaan ihan vaan näytettiin niin kuin salaman nopealla vauhdilla koko maailmankaikkeuden synty alun räjähdyksestä tähän päivään. Sitten näytettiin, kuinka se maailma kutistui, se palautui takaisin siihen alkutilaan, mistä se oli lähtenyt. Eli tämmöinen kosminen sykli näytettiin. Ja siinä ei varmaan mennyt sekunnin murto-osa, kun se kaikki tapahtui, mutta mä tajusin sen, niin kuin sen näyn aikana. Sitten vielä se jatkuu sillä tavalla, että me kerrottiin, mikä on ihmisen rooli koko tässä kaikkeudessa. Ja sitten lopuksi niin kuin sanoin, että alat sitten opettaa näitä asioita. Siinä vaiheessa mä kuoli ääneen, että hei, että tulikohan tämä puhelu nyt väärään numeroon. Ei mulla ole mitään niin kuin valmiuksia lähteä opettamaan tällaisia valtavan suuria. Olimme tietenkin kiitollinen siitä, että näytettiin tämmöinen. Ja tämä oli elokuuta, elettiin lokun puoliväliä. Ja mentiin sitten johonkin lokakuuhun, joo. Mä olen pystynyt jäljittämään mun tietokoneeni tiedostojen päivämääristä. Lokakuussa mä olin alkanut kirjoittaa näistä asioista valtavasti. Ja sitten olin myöskin alkanut tutkia näitä asioita valtavasti. Ja sitten lukemisen ja tutkimisen jälkeen mä sitten kirjoittelin yhtä ja toista. Ja ne asiat käsitteli, mitä mä olin silloin kirjoittanut, niin siis kaikkea ihan äärestä laitaan, niin kuin voisi sanoa. Ja se oli mulle niin kuin samalla semmoinen henkilökohtainen koulu. Mä luin ja opiskelin niitä asioita, ja sitten mä kirjoitin ne saman tien. Ja ikään kuin ajattelin, että mä teen tästä kirjaa. Ja se oli jotenkin sellainen erikoinen juttu. Ja mitä kaikkia sä luit siinä vaiheessa? Mä kävin läpi kaikkia tärkeimmät uskonnot. Luin Raamatut ja Koranit kannesta kanteen, Bhagavad Gitat, tutustuin teosofiaan ja kaikkea muuta. Luin antiikin filosofian tekstejä, varsinkin Platon. Sukeltelin sen siinä meni 14 vuotta, kun mä sukeltelin ja opettelin näitä asioita. Sitten me olimme sitten vuoden 2009 tammikuussa Tampereella, olin pitämässä luentoa Vapaavuorelle. Ja menimme sen luennon jälkeen sitten pubiin oluelle, ja siinä sitten meitä oli 50
miestä. Ja jotenkin puhe meni sitten siihen, että mä kerroin, että mä olen viime aikoina opiskellut tätä gnostilaisuutta aika paljon. Siinä nämä muut veljet siinä pöydän äärellä yristivät korviaan, ai sinäkin. Ja todettiin, me kaikki olimme omilla tahoillamme tutkineet gnostilaisuutta. Kerrotko Pentti katsojille, että mitä gnostilaisuus on, että kaikki ei välttämättä sitä tiedä? Joo. Gnostilaisuushan on, jos nyt sanotaan näin, pohjimmaltaan niin kuin ehkä yksi maailman vanhimmista yhä toiminnassa olevista uskonnoista. Sen juuret ovat jo muinaisen Egyptin mysteerikouluissa. Platon opetti gnostilaisia ajatuksia, Jeesus opetti gnostilaisia ajatuksia, kunnes Paavali toisen kirjoitti. Gnostilaisuus oli kristinuskon vakava kilpailija ensimmäisenä vuosisatoina. Ja tämmöinen tunnetuin gnostilainen liike, joka vieläkin toimii, on mandealaiset, joka on siellä Eufrate-Tigris-virtojen varsilla syntynyt uskonto. Ja sitten kataarit keskiajalla oli tunnettu gnostilainen uskonto, ja jonka sitten katolinen kirkko tuhosi. Se painui maan alle sitten sillä 1300-luvun mennessä, kun katolinen kirkko painosi heitä niin voimakkaasti. Jopa ihan ristiretken katolinen kirkko julisti näitä ranskalaisia kataareja eli Albigenssejä vastaan. Liittyykö nämä temppeliritarikunnan ritarit tähän Katariin vai onko se eri asia? Se on eri asia. Temppeliritarit eivät kuulu tähän Katari-kuvioon. Trubadurit kyllä kuuluvat. Trubadurikulttuuri syntyy siellä Katarien keskuudessa. Ja niin, siis tosiaan olin siinä oman 14 vuoden itseopiskeluperiodin aikana sitten löytänyt näitä gnostilaisia kirjoituksia, ja nämä gnostilaiset evankeliumit oli käännetty suomeksi juuri se, että oli ilmestynyt sopivasti kirja, ja pääsin niin kuin niitä tutkimaan, ja se gnostilaisuus kolahti filosofiana minuun aika hyvin, ja sitten siinä tosiaan siellä Tampereella olutlasin äärellä niin löytyi sitten puolenkymmentä muuta miestä, jotka olivat myöskin opiskelleet. Ja joku sitten sitä joukosta sanoi, että meidän pitäisi perustaa gnostilainen seura. Ja niinhän me perustimme sen sitten 2009 kesällä. Ja siitä se lähti sitten pyörimään tämä toiminta, ja toimii tänä päivänä vielä hyvin, hyvin aktiivisesti. Kerrotko, mitä se seura tekee? Seura on, se oli ensi alkuun, se oli tämmöinen niin kuin tiedeseura, perinneseura, jossa viisaat professorit ja tohtoriopiskelijat kävi luennoimassa meille näistä gnostilaisista asioista. Ja sitten heti aika pian alkaen tuli tämmöinen hengellinen puoli, eli alettiin näitä gnostilaisia jumalanpalveluksia järjestää. Ja kirjoitettiin gnostilainen messukäsikirja. Ja niitä pidettiin näitä messuja Helsingin Balderin salissa, Aleksanterinkadulla oli ensimmäiset, yksi 2012 syksyllä. Ja se saavutti valtavan kiinnostuksen ja sai mediassakin julkisuutta. Ja se on jatkunut, edelleen jatkuu. Nykyinen toimipaikka on tuolla Uudenmakatu 33 siellä Vartova ihmiskuva ry tiloissa. Ja nyt korona-aikana tietysti näitä messuja ei ole voitu pitää. Sitten luentoja on pidetty edelleen aktiivisesti, mutta korona-aikana se on mennyt verkkoon. Ja niin kuin nytkin ollaan Zoomissa, niin on pidetty. Meillä on mysteerikoulu, joka on nyt pyörinyt tässä 1,5 vuotta. Ja siellä on noin 100 seuraajaa siinä koulussa. Ja siinä käydään läpi näitä samoja asioita, joita minä silloin etsikkovuosina niin etsin, eli kaikki tärkeimmät uskonnot ja filosofiat ja esoteriset veljeskunnat on käyty läpi ja käydään edelleenkin. Se on ollut todella tullut ikään kuin tarpeeseen. Tuntuu, että suomalaisen henkisessä kentässä on ollut tarve juuri tämmöiseen neutraaliin tietoon, jossa käydään kiihkottomasti läpi näitä erilaisia uskonnollisia filosofioita. Ja tässä gnostilaisessa seurassa on niin kuin semmoinen yksi
keskeinen ajatus, ja se on suvaitsevaisuus. Eli me hyväksymme kaikki uskonnot, jotka opettaa lähimmäisen rakkautta. Ja tässä gnostilaisessa messussahan on, siinä ei ole varsinaista uskon tunnustusta, vaan siinä on 5 uskon kulmakiveä. Ja jos sallit, niin mä voin tässä ne luetella, mitkä ne 5 kulmakiveä. Totta kai, koska kulmakivi on hyvin tärkeä asia. Joo, nämä ei ole mitään dogmeja varsinaisesti, vaan ne antavat aika paljon sitten jokaiselle kuulijalle mahdollisuuksia sitten oman ajattelunsa mukaisesti niitä täydentää, mutta nämä on tämmöisiä peruskiviä. Ja ensimmäinen on se, että on yksi Jumala, kaiken alku ja loppu. Ja Jumala nähdään niin kuin tämmöisenä kaikkeuden tietoisuutena. Ei suinkaan mikään persoonallinen harmaanpartainen ukko pilven päällä, vaan se on kosminen tietoisuus, kaikkeuden mieli. Eli se on se ensimmäinen kulmakivi, että on yksi Jumala, kaiken alku ja loppu. Eli tähän sisältyy tämä syklinen maailmankeliys myöskin, jonka minäkin itse näen, että aineellinen maailma syntyy ja sitten se jossakin vaiheessa palautuu takaisin siihen alkuun, voidaanko taas syntyä. Että vähän sama kuin on tämä Brahman ulos- ja sisäänhengitysajattelu. Sitten toinen kulmakivi on se, että rakkaus on elämän laki. Ja rakkaus ymmärretään niin kuin hyvin laajasti. Se on siis niin kuin, se ei ole erottista rakkautta, vaan se on niin kuin lähimmäisen rakkautta ja siis luonnon rakkautta. Ja siihen liittyy myöskin, että pystyy rakastamaan itseään, joka ei aina ole kovin helppoa, jos ne omat vikansa tunnistaa. Voiko sitä, Pentti, sanoa universaaliksi rakkaudeksi? Voi sanoa. Tai puhutaan joskus platonisesta rakkaudesta, joka on tietysti ymmärretty väärinkin joskus, mutta siis semmoinen niin kuin jumalallinen rakkaus. Se ei jouduta vastarakkautta, vaan sen takia, että se on ikään kuin tämmöinen universaali laki. Ja se lähtee siitä, että tämä kaikkeuden tietoisuus Jumala on rakkaus. Eli Jumala rakastaa luomakuntaansa ja sitten Jumala ilmentää itseään niin kuin rakkautena. Silloin kun ihminen toteuttaa tätä rakkauden lakia, niin silloin ihminen tavallaan palvelee Jumalaa joka hetki. Ja se, jos kulmakiveet pitäisi yhteen kulmakiveen kutistaa, niin tämä olisi se ainoa kivi, tämä rakkaus on elämänlaki. Mitään muuta dogmia, oppia ei oikeastaan tarvittaisikaan. No sitten kolmas kulmakivi on se, että ihmisellä on yhteys Jumalaan. Sitten on rukousyhteys tai meditatiivinen yhteys. Ja sitten toisaalta, että Jumala ohjaa johdatuksen kautta, katselmuksen kautta, siunauksen kautta ihmisten toimintaa. Ja että ihminen on tavallaan niin kuin turvallisesti osa tätä jumalallista tietoisuuden verkostoa ja rakkauden verkostoa. Ja sitten neljäs kulmakivi on, että sielu on kuolematon. Eli tähän sisältyy tämä ajatus, että ihmisen tosi olemus on sielu, että ruumis on vaan se kulkuväline ja henki on vaan sitten sen kulkuvälineen polttoainetta. Ruumis kuolee ja se polttoaine loppuu, henki palaa takaisin tuonne energiankiertokulkuun, jäljelle vaan jää se sielu, eli se tietoisuus. Ja se tietoisuus on se ihmisen tosi olemus ja se on sitten kuolematon ja se voi sitten jälleen syntyä johonkin seuraavaan ihmishahmoon. Eli jälleen syntymisusko liittyy tähän neljänteen kulmakiveen. Ja sitten viides kulmakivi on se, että teot määräävät kohtalon. Eli siihen se tarkoittaa tätä karman lakia. Ja sitten myöskin sitä, että esimerkiksi kun katolinen kirkko opettaa, että vain kirkkoon kuuluvat voivat pelastua. Ja vain ne, jotka uskovat Jeesuksen ja ottavat kasteen, voivat pelastua. Niin tässä gnostilaisessa filosofiassa nähdään, että tämmöisillä uskonnon kysymyksillä ei ole mitään merkitystä loppupeleissä, vaan ainoastaan se vaikuttaa, miten ihminen on elänyt. Ja jos ihminen ei ole elänyt rakkauden lain mukaan, vaikka kuuluisi minkälaiseen kirkkoon, niin hän ei pelastu lainausleikeissä. Mutta jos hän on tehnyt rakkauden lain mukaisia töitä, niin silloin hän on tehnyt hyvän elämän. Ja se pelastuminen nyt, gnostilaisuus ei ole pelastususkonto, vaan se lähtee siitä, että kaikki pääsivät sinne valomaailmaan takaisin aikanaan. Et silloin kun on ihminen täydellistynyt, ei tarvitse enää jälleen syntyä, niin silloin voi sanoa, että sitten ihminen on pelastunut ikään kuin sinne valomaailmaan ja jatkaa sitten valolentona elämäänsä siellä.
Voiko Pentti sanoa, että gnostilaisuus muistuttaa enemmän näitä idän uskontoja kuin länsimaisia uskontoja? Joo, se sanoo aivan oikein. Ja mä tässä mun viimeisessä kirjassani, Gnosis, löytötetkiä sisimpään itseään, niin sitten semmoisen teorian, että tämä gnostilainen, se ei ollut silloin nimellä gnostilainen, mutta tämä sama filosofia oli muinaisessa Egyptissä jo 2000 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Ja silloin 1300 ennen ajanlaskun alkua, kun Akhenaten tuli faaraoksia, alkoi opettaa tätä yksijumalaisuutta, niin hän siellä alkoi kohdella vähän kaltoin näitä eri pappeja, joista muun muassa ne papit, jotka olivat tätä ykseysoppia ja tätä, alkoi gnoosista opettaneet, niin ne nosti kytkintä ja pakeni sieltä pois ja menivät tuonne Mesopotamiaan. Ja siellä syntyi tällainen Urmian henkinen keskus, joka jo oli ollut olemassa sitä ennen, mutta siihen perustivat sinne tämmöisen oman ryhmän, jonka nimeksi tuli Seetin lapset. Ja ne opettivat juuri tätä samaa filosofiaa, mitä mä tuossa äsken kuvasin, nämä viisi uskon kulmakiveä. Ja ne mun teoriani mukaan, niin nämä sieltä lähti sitten joku joukko tuonne Gangesviran suuntaan, Intian suuntaan, noin 900 ennen ajanlaskun alkua. Ja silloin siellä Intiassahan oli tämä brahmalainen uskonto. Ja nyt aikakirjoista voidaan seurata, miten tämä brahmalaisuus on kehittynyt. Siitähän syntyi ensin hindulaisuus ja sitten vähän sen jälkeen tuli buddhalaisuus. Ja tähän brahmalaisuuteen tuli nämä samat viisi kulmakiveä. Ja tämä näkyy tänä päivänä näissä uskonnoissa. Että tuossa mä olen joskus professorien kanssa väitellyt siitä, että missä on keksitty jälleensyntymisusko. Ja se jakautuu ne mielipiteet tosiaan kahtiin. Että osa on sitä mieltä, että se on syntynyt Egyptissä ja osa sitä mieltä, että se on syntynyt Intiassa. Mä kallistun tähän Egyptiteorian kannalle. No miten tämä on vaikuttanut sun kokonaisnäkemykseen maailmasta, että kuinka hyvin sä itse noudatat näitä viittä kulmakiveä? No joo. Yritän tietenkin noudattaa. Mutta täytyy sanoa, että nämä kokemukset on tehnyt minusta nöyrän. Ja sitten mä olen myöskin niin kuin siinä näyssä, joka silloin 1994 mulle näytettiin, niin lähdettiin mulle tehtäväksi, että alat sitten opettaa näitä asioita. Niin mä olen koettanut sitä tehdä ja opettaa näitä ja sitten samalla tietysti koettanut elää sen mukaisesti, mitä näissä opetuksissa olen puhunut. En tiedä, kuinka hyvin olen siinä onnistunut, mutta pyrkimys ainakin on minulla ollut. No minkälaisen vastaanoton sä oot saanut näille opeille, että tuossa on paljon semmoista, mitä jotkut voisivat sanoa myös uushenkisyydeksi? Kyllä. Niin kysytkö sä, että minkälaisen vastaanoton? Kyllä. Hyvin, hyvin lämpimän. Se on jopa yllättävää. Et nyt jos sitä mitataan jollakin mittareilla. Mä oon taloustieteilijä koulutukselta, niin mä aina kaikkia mittareita ja mittaamista rakastan. Niin esimerkiksi tämmöinen, että kuinka paljon ihmisiä käy meidän tilaisuuksissa, jota paljonko meillä on jäseniä, tai kuinka paljon kuuluu ihmisiä meidän uutiskirjeen postitukseen, johon ihmiset ovat pyytäneet, että saavatko meidän tiedotteita. Niin siinä on niin kuin satoja ja taas satoja. Eli niin kuin Suomen henkisissä ympyröissä se on varmasti hyvää keskikastia, semmoinen osallistujamäärä. Ja sitten myöskin ne yksilölliset palautteet, mitä meidän tilaisuuksiin osallistujat ovat esittäneet, ne ovat olleet hyvin lämpöisiä. Ja tyypillisesti on esimerkiksi meidän messuun, joku on tullut ensimmäisen kerran, niin on sanonut, että tämä on niin kuin olisi kotiinsa tullut. Et itse asiassa mä olen ajatellut ihan samalla tavalla itsekin. Ja tulen tietämättä, niin jonkun näköjään gnostilainen. Ja se tuntuu siltä, että tämmöinen ajattelu, joka on universaali, ja niin kuin sä tuossa jossakin sanoit, niin tämmöinen universaali rakkauden laki, niin se tuntuu, että se puhuttelee kyllä tänä päivänä ihmisiä aika vahvasti.
No, mulla on samanlainen käsitys, että nyt on maailmassa aikamoiset henkiset murrokset. Ja niin kuin sinäkin sanoit, että tämä maallinen, materiaalinen asia, niin kaikki oppii se jossain vaiheessa, ei se mitään pysyvää onnea tuo. Ja ihminen alkaa sitten etsiä sitä muualta, sitä onnellisuutta. Se oli aika hauska, mitä sä sanoit, että ei se Jumala ole semmoinen harmaapartainen ukko siellä pilvelongalla, että kun mä oon näitä Paulin Pakeilla haastatteluja tehnyt, niin moni nainen sanoo pettyneensä rippikoulussa, että kun toisaalta kerrotaan, että Jumala on rakkauden lähde, ja sitten kuvataan, että se rankaisee ja tuomitsee ihmisiä helvettiin, niin moni on luopunut kristiuskosta sen takia, ja he on samalla lailla ruvennut tutkimaan sitten näitä muita uskontoja, ja siinä voi olla evankelis-luterilaisella kirkollakin tehtävä, että uudistaa sitä sanomaansa. Ja tietysti tuo jälleen syntymä on ehkä keskeisin erottava tekijä, mikä sillä on idän uskontoihin. Kyllä, toinen on sitten se, että nostinaisessa filosofiassa ei helvettiä, ikuista kadotusta ei ole, vaan että kaikilla on mahdollisuus päästä valoon takaisin. Meillä alkaa, Pentti, tämä haastattelu aika pikkuhiljaa loppumaan, niin mitkä on ne loppusanat tai viesti, minkä sä haluat sanoa tämän ohjelman tuleville katsojille? No se, että elämän tarkoitus on rakkaus. Jos joku miettii, mikä on hänen elämänsä tarkoitus, niin se on rakkaus. Ja sitten se tietämisen nöyryys, että ihminen ei koskaan voi tulla tietämään Jumalan suuria totuuksia. Uskonnot on kaikki väärässä tässä mielessä. Sitten Jumalan totuus on sitten jotakin, mitä me nähdään, kun me itse päästään sinne. Ja kirjatieto on vain väline, todellinen tieto on gnoosis, eli tietoisuus sitä isänsä kätkeytyvästä jumalallisesta valosta. Ja on sivuseikka, mihin ihminen uskoo, vaan teot ratkaisevat. Et ehkä tässä on hyviä eväitä kuulijoille. Kiitos, Pentti.